Mä täytin tänään kaikki valmiina! Siis musta tuntuu niin hyvältä saada tää mun mikrofoni käteen ja kamera takaisin. Tänään on 24.10. On mun synttäripäivä. Mä täytin tänään 21 vuotta. Mä oon innoissani, mulla on tässä illasta nyt kaikkea tekemistä. Pääsette vähän mukaan, mä otan kameran mukaan niin tsekkailemaan, että miltä mun synttäri-ilta näyttää. Mitä tässä on viime aikana tapahtunut? Yksi aamu heräsin ja olin valmiina kuvaamaan perinteistä korispäiväkirjaa. Totesin, että en kuvaakaan sitä, koska tämä kamera päätti sanoa itsensä irti. Ja näin päädyin siis palauttamaan tämän giganttiin, tai siis itse asiassa lähettämään gigantin avulla tämän huoltoon tämän kameran. Lopputulos oli se, että se mun vanha kamera jostain syystä päätti itse rikkoa itsensä, ja siis kirjaimellisesti itse rikkoa itsensä. Mä väitän, että mä en ainakaan tehnyt mitään. Mutta niin, lopputulos siis on se, että mulla on täysin uusi kamera juuri avattuna paketista. Tässäkin kesti joku puoli tuntia, että sain sen tänne aktivoitua. Vitsi, että oli työmaa. Mutta olemme nyt tässä pisteessä, että vihdoin ja viimein voimme jatkaa korispäiväkirjoja. Mun vieras saapuu. Hi girl! Anyway, mä olin just... Hei, mä oon synttäri! Oikeesti kiitti, ihanaa! Mä nyt otan tän paijan pois, mutta siis editoit tää sit, jos mä editoin pois. Joo, editoi. Oh my god! Karppa. All good. All good. Kolmatta kameraa. Kolmatta kamerakin! Tää ois ollut noloa, jos tää ois nyt mennyt tässä rikki. Sitten ollaan vaan silleen, no ei kuvatakaan korispäiväkirjoja ja sitten käyt jälleen kerran. No hei, nyt kun sä oot siinä, niin kerros meille, mikä fiilis on näin alkukaudesta? Me ollaan nyt pelattu 3 peliä. 4 peliä, niin ollaankin. Ja me siis ollaan hävitty 3 ensimmäistä peliä. Et meillä on ollut tosi takkuinen alkukausi. Ja nytten viime pelistä, Forza-pelistä, tuli voitto. Niin haluatko kertoa vähän silleen fiiliksiä, sun fiiliksiä? No, mä oon saanut korisfiilikset aika lailla pyyhittyä tässä viikon aikana, kun mä oon ollut opiskelemassa, niin ollut vähän muita mietteitä siinä. Tajusin, että nämä mun kädet näkyy tässä. Mä oon itse ruskettavalla lätrenyt, mun on pakko mainita se tässä, koska nämä mun kädet näyttää niin hirveältä. Mut joo, niin. Ei oikein löydy sanoja, mutta niinku, pelit on silleen mun mielestä alkanut ihan hyvin, mutta sitten meidän selkäranka on niinku katkennut ihan totaalisesti aina jossain kohtaa. Mutta toi Forza-peli antoi mun mielestä niinku viitteitä niinku paremmasta, ja oli tosi hyvä fiilis ja se kantoi sen läpi sen pelin. Niin kyllä mulla nyt niinku jatkosta tosi hyvä fiilis ja silleen, että tavallaan mä vaan toivon, että tommoista nyt ei enää tapahdu tällä tavalla, että me ihan totaalisesti katketaan jossain vaiheessa peliä, kesken pelin, että huonot hetket on ollut todella huonoja. Että Joo, mä oon aivan samaa mieltä, että huonot hetket on oikeasti ollut ihan sikahuonoja, mutta jostain syystä tosi vaikea niinku, tavallaan, että me annetaan semmoinen johto vastustajalle, että me on tosi vaikea niinku, päästä takaisin siihen peliin. Mutta mäkin olen sitä mieltä, että silleen, niin kuin positiivisella fiiliksellä nyt eteenpäin. Viimeisin peli oli just silleen hyvä peli meiltä, saatiin siitä voitto. Ja ehkä näin, musta tuntuu, että mä oon aina sanonut tämän saman lauseen mun korispäiväkirjoissa, mutta tota voittoa me oikeasti tarvittiin. Tai musta tuntuu silleen, että nyt tätä voittoa silleen, niin kuin, että... Tota ja isosti. Niin kuin tosi isosti, että silleen, että oikeasti pelivoitto, se on se, mitä me oikeasti nyt tarvittiin, niin tässä on hyvä lähteä. Nyt seuraavaksi meillä on Pyrintöä vastaan, ja Pyrintöhän on kuuluisesti jotenkin aina ollut me, niin kuin, että ollaan vähän silleen, että se menee puolensa ja toisensa, koskaan ei tiedä, minkälainen peli on niin kuin, tulossa. Siis ne voi olla tosi tasaisia, tai sitten toinen joku dominoi ihan huolelta tai vastaavaa. Kyllä, niin innolla odotetaan sitä. Se peli on lauantaina, nyt on torstai, huomenna on perjantai, lauantaina. Huomenna scouttia ja peliä valmistavaa ja tämmöistä. Ja poikki, cut. Tää nyt loppu tähän. Joo. Mutta... Oh my god, kiva kun mä ajoin tänään, niin oli vielä satku. Täällä on kaikki valmiina! Siis, mä olin niin ihana ystävä. Täällä on, mä toin kakkua, siellä on skumppaakin myös. Minttu on täällä, on montaa sorttia. Ja mä ajattelin kaikkia. Tässä on gluteenitonta, maidotonta.
Kaikkea mitä vaan mahdollista silleen, että ei olisi niinku allergioita. Onneksi kukaan meistä, miten me todettiin, onneksi kukaan meistä ei ole vegaani. Niin. Vai miten se meni? Joo, joku siitä puuttuu just sillä, että Joku gluteeniton, siitä maidoton, kananmunaton, mitä näitä on aina? Mulla on niin hyvä leffa. Tiedättekö te? Elämä on kyllä ihanaa. On jo suoraan nytte. Ja laitan sitten YouTube-videolle sun reaktion tuosta aiheesta. Mua nyt uhkaillaan täällä. Oikein hyvä. Mua vähän, vittu vähän pelotteli. Mitä vittua? Jos sua teepussit pelottaa, niin... Hyväksy tarina. Oikeesti mä en avaa roosalla. Se on siis teidän lahjaa. Se on meiltä Kaikilta. I don't want to. Everyone wants to sing. Um, Yeah, teacher, right. Sing to her. Yeah, there you go. That's a great gift. Kiitos Roosa. Roosa pitää huolta mun seksuaalisuudesta. No 2! Kaiken pahan takana. Great gift. Great gift. 21. Bye! Mulla on akkua vaan 2%, kerätään nopea videopätkä ottaa. MP, oliko hyvä leffa? Oli ihan sika hyvä leffa, näin sen ekaa kertaa ja semmoinen, että voisin katsoa uudestaan. Ai joo. Mä valitsin, Sai nauraa. kyllä, mä valitsin siis White Chicks. Ja se on yksi mun lempparileffoista. Tommosista niinku humoristisista leffoista, Joo. missä just pystyy nauraa mukana. Mä kyllä vähän odotin niinku kauhua, mutta toi beat. Mut Janika ja Riikka oli mukana, niin ei voinut. Mä oon niin lämmin sydäminen, että en voinut laittaa kauhua. Mut joo, tänään vissiin sitten vaan niinku testailemaan nyt tätä tässä illalla. Oikeesti mä rakastan mun kavereita. Okei, okay. Bye. Sorry if it's hard to catch your body. Tänään on just sellainen aamu, että voi yhtään kiinnostaisi mennä tonne hallille. Mutta ei se mitään. Ja silti me silti rippaasti kävellään kohti hallia. Mennään tekemään päivän työ. Mä elän nykyisin sille vaan, että mä ootan aina sitä hetkeä, kun mä pääsen nukkumaan. Kaikissa hetkissä, you name it, mä oon aina nukkumassa. Onko mulla muuta elämää? Ei. Haittaako se mua? Ei. Onks toi huolestuttavaa? Vähän vaan. Mä yritetään saada treffeille. Mä en tiedä, tuliko näistä sittenkin Karpon 21 V-päiväkirjat. Mutta tää on hyvä muisto. Kyllä. Joo. Ei se mitään. Se joka oikeesti saa mut silleen niinku kauden aikana treffeille, niin se on niinku too good to be true. Siinä vaiheessa mä oon silleen, siinä vaiheessa mä oon... Mieti, jos mies lupaa vaihtaa sulle ei kiristää vanteen. Mä voin tehdä sen itsekin. Niin, se lupas opettaa sua, kun sä et osaa itse. Mä siis tulin äsken kotiin aamuheitosta. Mä kävin myös kaupassa hakemassa vähän ruokaa. Miksi tää kamera jotenkin tälleen menee ihan omaa linjaa? No ihan sama. Sain syötyä. Nyt tuli hirveän kooma olo. Peliä edeltävänä päivänä katon meidän vastustajan niin kuin viimeisimmän pelin. Niin tällä kertaa meillä on tässä nyt katsonnassa
Pyrintö vastaan EPT. Semmoista. Mä nyt jatkan tässä ja nähdään. Oh my god, oikeesti. Pitäis saada nyt itteni jotenkin silleen elävien kirjoihin. Mulla on ollut niin semmonen suomiräppi-erä koko ajan nytten päällä jostain syystä. Kesällä se oli ihan sikapaha. Mä en kuunnellut mitään muuta kuin suomiräppiä. Mikä on mulle silleen outoa, että mä kuuntelen pelkästään suomiräppiä, koska mä tykkään vähän kaikesta. Kiitos Riikalle. Mä sain synttärilahjaksi. Tää oli osa sitä lahjaa. Energiajuoman mä aion juoda tän nyt. Mä en pysty oikeesti tähän elämään ilman lisää energiaa. Mä jotenkin väsyttää ihan liikaa. Mä pelaan nää videokohat silleen, että sun on pakko plurraa mut aina pois. Mä en tiedä edes, että mistä oikein aloittaa oikeesti. Hävittiin pyrinnölle. Pyrintö soi paikkapuolustuksella aika hyvin meidän pelaamisen sekasin. Siinä sitten pelin lopussa tilanne oli tasan ja otin virheen, henkkohtaisen virheen, joka johti siihen, että vastustaja sai 2 vaparia. Pyrintö voitti siis pelin viimeisellä vaparilla. Ja mä olin silleen, että mä nyt tuun saman tien kuvaamaan tähän näitä mun fiiliksiä, koska no ensinnäkin tämmöistä se on. Korisurheilu. Mä oon tosi semmonen ihminen, että mä syytän itteeni ihan. Menen tosi silleen oman pään sisään ja otan tavallaan itteeni noi tilanteet tosi paljon. Tai koen, että ihan siis minä fucked uppasin. Hieman haikeet fiilikset, mutta ei se mitään. Aina ei voi olla positiivinen, vaikka kuinka haluis. Tästä päivästä en kuvannut mitenkään silleen korismateriaalia sen enempää, mutta mä halusin nämä fiilikset tähän tulla kertomaan. Ja musta tuntuu, että tää on korispäiväkirjojen idea. Harmittaa ihan tosi paljon, mutta ylöspäin seuraavaa peliä kohti. Ensi viikolla vastassa on HBA, nuori joukkue, nuoret lukiotytöt, tosi taitavia maajoukkuetason pelaajia sitä kohti ja toivottavasti sieltä nyt sitten tulisi voitto. Ja ei auta muuta kuin mennä treenaamaan niitä ongelmakohtia. Kiitos paljon, että katsoit jakso numero 5 ja nähdään 6 parissa. Bye!